lähetettyä lähettämä kaappi, niin se tulee tuonne ulos, niin kuin äsken sanottiin. Ja se kaappi on semmoinen, meillä ei tässä nyt sitä kaappia ole, mutta se on semmoinen, kun se on siinä seinässä, niin siinä on semmoiset sormenpaikat ja se kansi vedetään siitä auki ja se alkaa hälyttämään. Se on aika kova ääni, mikä siitä kuuluu, mutta sieltä otetaan se defibrillaattori ja viedään potilaan luo. Kun se kanne laittaa kiinni, niin se hälytysääni loppuu. Eli semmoinen tiedoksi. Eli sen on tarkoitus herättää, niin kuin näitte siitä MM-jalkapallossa, mistä juuri puhuit, niin ne on aika tommosia hiljaisia, nopeita tapahtumia. Niin siinä tarvitaan äkkiä joku soittaa 112 ja joku alkaa painelupuheluselvityksen ja joku hakee se defibrillaattori, niin apua ei ensiain tarvita. Ja siellä on tämmöinen samanlainen defibrillaattori. Ja kun puhuit siitä jalkapallosta, niin siellä missä tapahtui tämä, niin siellä oli samanmerkkinen defibrillaattori, jota silloin käytettiin. Otettiin kaikki kauhoissamme katselemaan. Ja eli laite on erittäin helppokäyttöinen ja tätä voidaan käyttää. Täällä on elektrolyytti, jota voidaan käyttää joko 8 ikävuotta tai 25 kiloa, että siitä pienemmät niin normielvytyksellä. Ja kansi aukeaa. Tästä kuuluu tänne pikkuinen naksahdus. Ja tämä kansi on semmoinen, että tätä voidaan käyttää tarvittaessa tuolla hartioiden alle, että saada hengitystä paremmin auki. On kuva. Eli se on semmoinen, että se on, voi käyttää, mutta ei ole pakko. On sellaisissa tilanteissa, jos on joku tuolla maastossa, niin on ihan hyvä tukiapu. Ja kannen alta löytyy kaikki, mitä tarvitaan. Eli on tämän elektronin kyljessä on kiinni tämmöinen hygieniasetti. Eli täällä on tämmöinen liina, yleensä saattaa olla hyvinkin hikinen, niin tämä on sitä varten, että pystyy pyyhkimään ne paikat, että saa sen elektrodin hyvin kiinni. Sitten siellä on sakset, eli saa nopeasti paidan leikattu tai revittyä auki. Ja sitten siellä on partahöylä, eli jos on paljon karvotusta, niin saa ne paikat. Eli kaikki tässä on sitä varten, että saa tuon elektrodin hyvin kiinni. Sitten siellä on suusuojus. Ja mulla on tuossa simulaattori, että mä huijan tätä konetta, että se antaa iskun, että älkää ihmetelty, että mä otan välillä tämän elektrodin pois ja laitan sen siihen, että normaalisti tämä elektrodi on koko aika tässä paikalla. Eli täältä kulmassa laitetaan päälle. Täällä näette, niin tämä näyttää merkkivaloin, kuvin, tekstein ja ääniopastukselle, miten toimitaan. Tässä kohtaa teille tulee pysy rauhallisena ja soita apua. Tämä on ollut minulla erilaisissa koulutuksissa, niin se hyppäsi sen yli, mutta teille tulee sellainen. Ja nyt kun se pyysi täällä kohdassa, että se pyytää kiinnittämään elektrolyyttipaikoilleen, niin se tarkoittaa, että ollaan täällä ykköskohdassa. Eli tämä vedetään auki täältä. Silloin päästään tämmöiseen kohtaan. Tässä on nyt tämmöinen, missä on vedetty se auki. Ja se pussin syrjä, se ykkönen jää tuohon piuhan kiinni. Sitten tulee kakkoskohta. Eli otetaan tämän elektrodin suojus pois, niin saadaan tämän liimapinta täältä. Täällä on tämmöinen todella voimakas liimapinta, niin se on koko tämän suojuksen tai tämän elektrodinin pinta, niin on tämmöistä pytyä liimaa. Eli se otetaan pois. Sitten tulee kolmoskohta, eli otetaan tämä elektrodin toinen suojus pois. Siellä on samanlainen voimakas liimaus. Sitten se laittaa potilaan rintaan, niin
tämän sivulle kylkeä tulee toinen ja toinen tuohon solisluolle. Ja tämä rastikohta tulee tuohon rintalasten päähän. Ja tämä rastikohta on semmoinen, joka osaa tulkita sen teidän painalluksen. Eli se antaa sen mukaan, että tässä on sinne painallustunniste. Ja sitten kun se on potilaan rinnassa, niin homma jatkuu. Mä laitan tuon simulaattorin. Eli nyt se on potilaan rinnassa, silloin ollaan irti potilaasta, kun se analysoi. Yksikkö kolmossa, irti potilaasta, analysoin. Irti potilaasta, analysoin. Iskua suositellaan, irti potilaasta, paina vilkkuvaa iskupainiketta. Isku annettu. Eli se antaa sen tahdin. Hyvin paineltu. Ja täältä näkyy koko aika täältä sivusta, niin se painallussyvyys. Ja täältä tulee EKG-käyrä, mutta sitä ei tarvitse osata katsoa. Ja 30 puhallusta, 30 painallusta ja 2 puhallusta, niin normielvytyksellä mennään. Ja se tulkitsee sitten aina uudelleen ja uudelleen sen sydämen tilanteen. Ja menee tätä niin kuin kierrosta läpi. Eli tämä annetaan koko ajan olla tämä elektrodi rinnassa, että tätä ei oteta pois. Ja kuunnellaan, mitä tuo kone pyytää tehdä ja sen mukaan toimitaan. Eli se painallus on tosi tärkeää. Se 30 painallusta ja 2 puhallusta, eli ihan normaali painallus, puhallus, elvytys. Että sitä painallusta tänä päivänä niin erityisesti niin painotetaan. Eli kone ei ei tee niin kuin autuakset, täytyy kuitenkin niin kuin ihan normaalisti elvyttää. Sitten välillä annetaan isku, jos laite niin pyytää. Silloin ollaan irti potilasta, kun se analysoi. Mut laite kertoo kaiken, että kuunnellaan vaan, miten se ohjeistaa. Ja annetaan tosiaankin olla sen rinnassa sen elektrodin. Ja hoitohenkilöstö ottaa sitten sen kopin, kun se tulee. Eli ohjeistaa, tää lukee aina mitä tapahtuu ja sitten on merkkivaloin ja kuvin, niin sitten sen puheella opastaa. Eli kaikki ne, mitä ihminen pystyy ottamaan vastaan, niin kaikki kanavat on siinä täytetty. Ja tosiaankin, niin täällä on tää on 5 vuoden elektrodi, että on sillä tavalla kertakäyttöinen, että jos sitä joutuu käyttämään, niin sitten on nopeasti yhteydessä, että saa uuden. Tämä ei sinänsä mene, mutta sitten se hygienia syistä täytyy vaihtaa, että siihen tulee karvoja ja muuta. Ja joskus ambulanssi vie sen mukana. Hyvin nopeasti voi laittaa tuon elektrodin. Maallikon on vaikea tietää, onko eloton vai tajuton. Tuon voi laittaa kiinni, että se ei anna antaa isku, jos se ei ole tarvis. Eikä anna mennä eteenkään päin. Nopeus on siinä se, että tärkeä, ettei käy aivoille huonosti. Ja muuten no sekunnit ja minuutit tärkeitä, että toimitaan. Ja sitten niitä auttavia käsiä, kun painellaan, niin se on aika voimia vielä. Niin on tosiaankin vähän pystyy jakamaan hommia. Rohkeasti vaan käyttää laite, jos tilanne tulee, niin tälle ei voi tehdä väärin. Mutta aina niin mun puolesta kiitos, jos ei tule mitään mieleen.